Joo, kiva päästä tänne. Mä oon Tuuli Oksanen, kehittämiskoordinaattori TAKista, eli Tampereen aikuiskoulutuskeskuksesta, ja Henna-Riikka, esitteleekö sä itsesi? Joo, eli Henna-Riikka Ahvenjärvi, asiakasmenestyspäällikkö Saarni Learning Oy:stä. Ja tosiaan yhdessä ollaan nyt sitten tässä tämän strategisen oppimisen ja osaamisen johtamisen äärellä. Kyllä. Sen verran voisin tuohon edelliseen esitykseen viitata, että siinä puhuttiin opiskelijoiden digiosaamisen arvioinnista ja osaamisen kehittämistä, niin meillä taas on sitten näkökulma niin kuin organisaation ja sitten henkilöstön tai näiden kouluttajien ja opettajien digiosaamisen kehittämisestä, että sama teema, mutta vähän eri kohde. Ja lähdetään liikkeelle lyhyesti ihan oppimisen merkityksestä organisaatiolle. Eli tosiaan Tampereen aikuiskoulutuskeskushan kouluttaa opiskelijoita hyvin vahvasti, mutta henkilöstön osaaminen on se ydinasia, mitä tarvitaan sen palvelun tuottamiseen. Ja oppiminenhan on sellaista jatkuvaa muutosta. Sitä tarvii johtaa. Sillä luodaan sellaista kestävää osaamispohjaa ja valmiuksia vastata näihin tulevaisuuden osaamistarpeisiin. Tätä työtä TAKissakin vahvasti ennakoidaan koko ajan. Eli minkälaista osaamistarvetta tulevaisuudessa on henkilöstön osaamisen kohdalla, mutta myös totta kai sitä kautta opiskelijoiden osaamiseen liitettynä. Ja organisaatio tarvii aina tietynlaisia kyvykkyyksiä, osaamisia, taitoja, että voidaan menestyä ja kehittyä ja kehittää sitä toimintaa. Sehän kuitenkin kaikkien organisaatioiden tavoite yleensä aina on. Ja sitä oppimista tarvitaan hyvin monella osa-alueella, että voidaan ylläpitää, kehittää ja sitten erityisesti myös hankkia mahdollisesti tarvittavia uusiakin kyvykkyyksiä, osaamisia ja taitoja sinne yhteisöön. Ja oppimisen avulla hyvin vahvasti reagoidaan niihin muutoksiin. Eli se on semmoinen väline reagointiin, mutta toisaalta sillä myös sitoutetaan, motivoidaan hyvin vahvasti sitä yhteisöä sen yhteisen kehittämisen äärelle. Ja sen takia tämä oppimisen merkitys on oikeastaan kaiken ydin nyt sitten tässä meidänkin strategialähtöisessä pohdinnassa. Kyllä. Sitten pikkusen taustaa tästä polkumallista. Eli alun alkaen TAKissa lähdettiin kehittämään tätä polkumallia kansainvälisessä verkostossa. Meillä oli tuommoisen Erasmus-hankkeen kuin Digitalized Learning Path for Educational Organizations, lyhyemmältä nimeltään Learning Path-hankkeessa mukana 5 organisaatioa Euroopasta. Taustalla yhteinen viitekehys, eli yhteisen viitekehyksen puitteissa jokainen toteutti sitten oman organisaation sopivan polkumallin. Tuolta EU Learning Path-sivulta löytyy sitten kaikkien näiden 5 mukana olleen organisaation omat polkumallit tai omat organisaatiokohtaiset polut. Tämä oli hirveän mielenkiintoinen projekti. Saatiin Erasmus Plus Good Practice-tunnustus ja päästiin myös tuommoiseen School Education Gateway-julkaisuun. Euroopan komissio valitsi sinne muutamia hyviä esimerkkejä nimenomaan niin kuin digiosaamiseen, organisaation ja henkilöstön digiosaamisen kehittämisen osalta. Tämä EU Learning Path-hanke muistaakseni alkoi 2018. Sitä ennen on tehty jo pohjatyötä siihen ja nyt sitten työ jatkuu sekä muiden teemaan liittyvien Erasmus-hankkeiden esimerkiksi tuollaisen kuin DigiFrame-hankkeen puitteissa, mutta myös kiinteänä osana ihan meidän oman organisaation normaalia toimintaa, että tämä organisaation ja henkilöstön digikyvykkyyden kehittäminen ja edistäminen on osa meidän strategiaa ja jokapäiväistä työtä. Tuo viitekehys, mihin viittasin tuossa, niin taustallahan siellä on laajempi kokonaisuus Digital Education Action Plan, mikä on EU:n yhteinen linjaus tavoitteena tukea oppilaitoksia hyödyntämään ja kehittämään innovaatioita liittyen koulutukseen ja oppimiseen ja miten digitalisaatiota voidaan paremmin hyödyntää tässä toiminnassa ja tässä kehittämisessä. Ja linkittyy vahvasti sitten tähän skills-agendaan, eli myöskin sitten uusiin työelämätaitoihin ja uudistuneeseen tai muuttuvaan työelämään. Ja sitten se vähän
vähän vielä konkreettisempi viitekehys, mikä meillä oli sitten jokaisen viiden organisaation semmoinen kulmakivi, mihin koko ajan turvauduttiin, on tämä DICOMP EDU, eli European Framework for the Digital Competence of Educators. Tämä on EU:n alaiseen tutkimustyöhön pohjautuva viitekehys, minkä tavoitteena on sitten tukea koulutusorganisaatioiden digikyvykkyyden ja nimenomaan sitten sekä kouluttajien että sitten lopulta myös opiskelijoiden digiosaamisen kehittämistä. Ja tämä on erinomainen viitekehys, jos ei ole vielä tuttu, niin kannattaa ehdottomasti tutustua. Tässä fokus ei niinkään ole sellaisissa yksittäisissä teknisissä taidoissa, vaan niin kuin laajemmissa kokonaisuuksissa, että millä tavalla digitalisaatio ja teknologia voidaan hyödyntää siinä, että kehitetään laadukkaampaa ja paremmin asiakkaita palvelevaa koulutusta, toimintaa ja miten sit sitä kautta myöskin taitojen karttuessa pystytään lisäämään innovaatioita ja ehkä jopa keksimään uusia tapoja toteuttaa koulutusta digitaalisiin mahdollisuuksiin. Viitekehys tarjoaa myös konkreettisia työkaluja, esimerkiksi organisaation nykytila-analyysiin löytyy sieltä työkalu ja sitten sieltä löytyy myös muutamia vaihtoehtoja kouluttajan oman digiosaamisen arviointiin, itsearviointiin. DICOMP EDUsta tuosta viitekehyksestä sen verran avaan tässä. Tämä on jaettu niin sanotusti organisaation osuuteen, sitten kouluttajien osuuteen ja sitten opiskelijoiden osuuteen, eli kolmeen osa-alueeseen. Ja kun me lähdettiin kehittämään nyt tätä polkumallia meidän omiin organisaatioihin, niin ensimmäisenä täytyy sitten määritellä se organisaation osuus tai selvittää ja määritellä sieltä. Ja sen on nämä oranssilla olevat ykköspallukan professional engagement osa-alueen kohdat. Eli sieltä lähtee se oman organisaation roadmapin tai polun rakentaminen. Sen jälkeen mennään sitten niihin kouluttajien tai opettajien osaamisiin. Ja lopuksi sitten kun nämä on kunnossa, niin sitten pystytään paneutumaan sinne opiskelijoiden osaamisiin. Toki nämä menee kaikkien kehitys sitten osittain rinnakkain limittäin, mutta se lähtökohta on aina se, että ensin täytyy olla se organisaation osuus kunnossa, että pystytään lähteä viemään eteenpäin. No sitten varsinainen polkumalli, mitä tässä nyt esitellään ja mikä on kehitetty. Tämä ensiksi tarvii sanoa tähän, että tämähän oikeasti on sykli, eli menee niin kuin jatkumona, mutta jotta tämä on selkeämpi hahmottaa, niin tämä on nyt tehtiin tähän tämmöisenä janana, mutta missään nimessä tämä ei ole semmoinen, mikä alkaa ja sitten loppuu, vaan sitten mennään tämmöisen plan, do, check, act syklin mukaisesti. Ylhäällä on organisaation polku, alhaalla yksilön polku. Organisaation polku lähtee tietysti aina siitä, eli tehdään se nykytila-analyysi, missä mennään, mikä on tämän hetken tilanne. Näistä työkaluista liittyen tuohon DICOMP EDUn viitekehykseen, niin toi Selfie-työkalu on ilmainen työkalu oppilaitoksille, missä pystytään analysoimaan, tai sen avulla saadaan tietoa, että pystytään analysoimaan sekä johdon näkemykset, henkilöstön näkemykset, että opiskelijoiden näkemykset. Näiden pohjalta pystytään aika hyvin jo lähteä tekemään sitä nykytila-analyysiä esimerkiksi tuommoisen perinteisen SWOT-mallin kautta, että mikä on hyvää, missä on ristiriitoja esimerkiksi johdon ja opiskelijoiden näkemysten osalta tai kokemusten osalta ja mitkä on kunnossa ja niin poispäin. Sitten kun on nykytila-analyysi tehty, niin sitten täytyy määritellä ne organisaatiokohtaiset tavoitteet. Ja tässä meillä oli vahvasti mukana toi DICOMP EDUn viitekehys, eli siellä kun on ne osaamisalueet, niin niiden osalta verrattiin sitten tähän omaan organisaation nykytila-analyysiin ja alettiin tekemään sitä fokusointia ja tekemään semmoista roadmappia, eli oman organisaation polkua. Mitkä on niitä osa-alueita, mitkä on nimenomaan meidän organisaatiolle tällä hetkellä ne oleellisimmat, mistä täytyy vaikka aloittaa. Mitkä on semmoisia osa-alueita, mitkä ei esimerkiksi just tällä hetkellä tarvii olla mukana siinä
siinä roadmapissa, siinä meidän polussa. Eli katsotaan ne organisaatiotason osaamisalueet, mahdollisesti myös sitten esimerkiksi tiimitasoon, että toisaalta koulutusorganisaatiossa voi olla, että kouluttajat tarvitsevat erilaista osaamista kuin sitten taas vaikka hallinto- ja tukipalveluhenkilöstö, että tässä pystyy helposti huomioimaan sitten myös tämmöisiä eritasoisia ja niin kuin tiimitasoisia fokuskohtia. Minimitason määrittely todella tärkeää, eli monesti tällaisissa sitten ehkä niin kuin yritetään hamuta kuuta taivaalta sinänsä, että halutaan, että kaikki osaa kaiken, ja sehän olisi tietysti se ideaalitilanne, mutta minimitason määrittely auttaa siinä, että mikä on se esimerkiksi meidän henkilöstön osalta, mikä on se kaikille yhteinen minimitaso, mitä ilman ei selviydy meillä töissä, mitä ilman ei pysty vaikka tuottamaan laadukasta koulutusta, että mitkä on ne osaamisen osa-alueet. Nämä kun on saatu selville, niin se on se organisaation minimitaso, ja sen jälkeen lähdetään niin kuin siihen päälle sitten miettimään, että mitkä on sitten niitä seuraavan tason osaamisia, mitä eri aloilla voi olla ja eri tiimeissä voi olla, että tarvitaan enemmän kuin toisissa sitä digiosaamista, mutta minimitaso on joka tapauksessa se, että mikä on sitten kaikilla oltava. Ja toki aikataulu täytyy jollakin tavalla jäsentää sitä, että millä aikataululla, milloin on vaikka seuraava checkpointti, miten tätä roadmapia ja polkua lähdetään viemään eteenpäin. Sitten taustatyö, kun oma polku alkaa olla selvillä, oman organisaation polku, niin siihen tarvii sitten määritellä ne organisaation osaamisen kehittämisen aktiviteetit. Ja tässä puhutaan nyt nimenomaan kaikille yhteisestä osaamisen kehittämisestä. Eli esimerkiksi nyt, kun on määritelty se minimitaso, niin jos kaikki ei ole vielä sillä minimitasolla, niin minkälaisia valmennuksia, onko ne mentoritoimintaa, laajempia koulutuksia, mitä tahansa ne voi olla ne osaamisen kehittämisen aktiviteetit, millä varmistetaan, että se minimitaso toteutuu. Ja sitten liittyen niihin osa-alueisiin, mitkä on otettu sitten fokukseen sillä kertaa, että mitä halutaan kehittää organisaatiossa, niin sitten mietitään, että millä tavalla niitä tarjotaan henkilöstölle, että onko ne esimerkiksi taas sisäisiä valmennuksia, tiimityöskentelyä, mentoritoimintaa, isompia koulutuksia ja niin poispäin. Ja mietitään se aika. Ja organisaation näkökulmasta tässä kohtaa tämä aika ja mahdollistaminen on erityisen tärkeä, koska jos nyt ihan realistisia ollaan, niin harvalla yksittäisellä kouluttajalla tai opettajalla on aikaa ruveta vaikka siinä työpäivän ohessa kehittää omaa osaamistaan, eli tämä on sitten enemmän johtamiskysymys, ja näihin tullaan sitten tuossa myöhemmissä dioissa tarkemmin. Ja sitten on vielä reflektointipäivittäminen, eli palautteen, keskustelujen, kokemusten perusteella katsotaan se oman organisaation polkumalli ja sen sisällöt, tarvittaessa tehdään muutoksia, päivityksiä, ja sitten tietyin väliajoin, mikä se on organisaatiossa määritelty, palataan sitten sinne tsekkaamaan uudelleen, että mikä on nykytila-analyysi, mennyt niin ja niin kauan aikaa. Katsotaan, missä nyt ollaan, ja sitten tehdään taas tarvittavat päivitykset sinne polkuun. Ja eikö niin, Tuuli, että Takissa taisi 2017 olla ensimmäinen selfie aivan näitä oppilaitoksia Suomessa tekemässä, eli tuossa on jo useampi kierros tavallaan tehty sitä jäsennystä nyt sitten tähän päivään mennessä. Kyllä. Se oli tässä tämän koko sekä tuon Learning Path-projektin että koko tämän yleisestikin tämän asian kehittämisen lähtökohtana oli se 2017 tehty selfie-analyysi, ja sieltä saatiin tosi hyvät speksit siihen, että mihin me lähdetään suuntaamaan ja mitä meidän kannattaa tehdä. Ja se roadmapikin on elänyt siinä, eli 2018, kun on tullut ensimmäinen roadmap-versio, niin se on sitten elänyt, mutta se kulkee semmoisena johtamisen työvälineenä myös se roadmap siellä. Et siinä mielessä se on äärettömän tärkeä visualisointi myöskin. Kyllä. Joo. Sitten yksilön polussa sinänsä samat vaiheet, mutta nyt katsotaan sen yksilön näkökulmasta, että puhutaan vaikka yksittäisestä kouluttajasta. Siinä on se osaamisen itsearviointi. Tämä on myös tärkeä samalla tavalla kuin tuossa edellisessä esityksessä puhuttiin, että opiskelijoiden tarvii kyetä vähän sitä omaa osaamistaan arvioimaan, niin myöskin henkilöstön tarvii sitä omaa osaamistaan
pystyä arvioimaan. Ja sitä peilataan sitten suhteessa siihen organisaation tavoitteisiin, mitä on määritelty siellä organisaation polussa, siihen minimitasoon, mutta sitten myös siihen omaan työhön. Eli mitä just siinä sun työroolissa, minkälaista osaamista sä tarvit. Arvioidaan myös ne osa-alueet. Ja esihenkilön ohjaus erittäin tärkeä tässä kohdassa. Ja tämä liittyy nyt sitten siihen henkilöstön hoksiin, mistä tulee taas myöhemmin tässä meidän esityksessä vähän enemmän. Sitten kun yksilö on sen oman osaamisensa itse arvioinut, prosessoinut sitä ja keskustellut esihenkilön kanssa, niin sitten ruvetaan tekemään sitä omaa henkilökohtaista polkua. Ja siellähän tulee sitten automaattisesti ne organisaation fokuskohdat, mutta sitten tosissaan se omassa työssä tarvittava osaaminen. Mekin ollaan takki monialainen ammatillinen oppilaitos. Meillä on paljon erilaisia koulutusaloja. Eri aloilla tarvitaan enemmän digiä kuin toisilla aloilla ja niin poispäin. Niin tässä yritetään pysyä niin kuin mahdollisimman realistisena, ottaa semmoisia pienempiä saavutettavia tavoitteita ja niitä, mitkä on, niin kuin, on siihen työhön ja siihen hetkeen ne ensisijaiset. Toki myöskin sit omat intressit, mitä henkilöllä on, ne otetaan siinä huomioon. Mutta oleellista tässä omien tavoitteiden määrittelyssä on se, että ne on ne tavoitteet riittävän pieniä, että ne on realistisia saavuttaa. Sitten kun niitä saa realistisesti saavutettu, niitä omia tavoitteitaan, niin siinä tulee joka kerta se semmoinen onnistumisen riemu, kun sä jonkun pääset sillä polulla eteenpäin. Ja se taas sitten ruokkii sitä osaamisen kehittämisen intoa sillä tavalla, että semmoisetkin ihmiset, jotka ei välttämättä ihan ole ehkä teemasta innostuneita, niin saattaa jopa innostuukin. Ja tähänhän sopii loistavasti myös mikrooppimisen ajatus. Kyllä. Eli se, että ei välttämättä tarvitse olla pitkiä koulutuksia uuden taidon haltuunottoon, osaamisen kehittämiseen, sen oman osaamisen lisäämiseen, vaan voidaan hyvin pienestikin päästä aika paljonkin eteenpäin. Kyllä. Ja tosissaan ne aktiviteetit voi olla valmennuksia. Meillä on takissa paljon järjestetty oman henkilöstön toimesta toisille sisäisiä valmennuksia. Sitten ne voi olla isompiakin koulutuksia, mutta juurikin tähän tämmöisiin pieniin tavoitteisiin sopii hirveän hyvin tämmöisen esimerkiksi mentoritoiminnan kautta saatava tuki. Meillä on digipedamentori, joka pystyy sitten esimerkiksi istumaan alas kouluttajan kanssa ja yhdessä käymään sitten jotakin vaikka työkalua läpi, että mitä monipuolisempaa ja joustavampaa se on ja mitä enemmän on niitä osaamisen kehittämisen aktiviteetteja, niin sitä helpommin tällä polulla pääsee eteenpäin. Ja sitten se, mikä meillä on tässä semmoisena ideaalina tavoitetilana, on se itse kokeileminen ja se, että näiden onnistumisten kautta kouluttajille tulee semmoinen digitaalinen varmuus, että he seuraavan kerran, kun tulee joku uusi ohjelma tai digityökalu, niin he ei ehkä odotakaan, että joku tulee opettaa sen käyttöön, vaan he alkaa itsenäisesti kokeilemaan, että tulee se uskallus kokeile ja se varmuus siitä, että kyllä mä tämän saan otettua haltuun. Tämä on tämmöinen tausta-ajatus tässä polulla myöskin. Ja sitten tosissaan taas täällä tämä reflektointi ja päivittäminen, eli esihenkilön kanssa sovittu välitsekkausajat, katsotaan, miten on mennyt, onko tavoitteet saavutettu, tarviiko lisää tavoitteita, tarviiko lisää aikaa, tarviiko tukea, niin poispäin. Päivitetään polku ja jatketaan polulla. Oliko Henna-Riikka tähän jotain lisättävää? Ei varmaan tässä kohtaa. Kaikki tämä nivoutuu tuohon strategisiin osaamisiin, eli nimenomaan toi on nyt se konkreettinen malli, miten takissa on nimenomaan digiosaamista kehitetty, mutta se sopii ihan mihin tahansa osaamisen kehittämiseen käytännössä. Eli tärkeää on se tilanne nyt, ennakointi, tavoitteet, sitten se polku eteenpäin, eli organisaation osalta se roadmap. Ja nimenomaan niin, että organisaation osaamista, tiimien osaamista, yksilöiden osaamista viedään eteenpäin kohti niitä strategisia tavoitteita, jotka lähtee sieltä korkeammalta tasolta, mutta realisoituu siellä käytännössä. Ja se osaamistasot, mistä Tuuli mainitsi, niin on äärettömän tärkeät. Mennään portaittain kohti sitä suunnitelmaa, että ei kerralla yritetä harpata kaiken 5 portaan yli, vaan katsotaan aina, että mikä on seuraava vaihe, mihin mennään. Ja sitten jos mennään siihen yksilötasolle, siellä seuraavalla dialla, niin
oma työ- ja urapolku on tietysti yksilön kannalta siinä myöskin se juttu, eli jokaiselle itselleen on tärkeää se oman osaamisen kehittäminen usein, eli se tilanne nyt, mikä on tavoitetila. Ja jos ajatellaan organisaation kannalta, niin on hieno tilaisuus mahdollistaa kehittäminen ja kehittyminen siellä omassa organisaatiossa. Eli haetaan sitä motivaatiota, sitoutumista. Ei tarvitse ehkä vaihtaa sitä työpaikkaa välttämättä, vaan voi siellä oman organisaation sisällä sitä osaamista ja uusia asioita tavoitella myöskin. Niin tässä on iso mahdollisuus myös organisaation kannalta. Ja tässä on sitten se konkreettinen malli, eikö niin Tuuli, mikä on tällä hetkellä teillä työn alla? Joo. Me todettiin, että Jotta me voidaan konkreettisesti nyt toteuttaa tätä polkumallia omassa organisaatiossa, niin me tarvitaan siihen jotakin konkreettisia työkaluja. Ja tällä hetkellä meillä on juurikin työn alla oman henkilöstön HOKS. Tämä on tosissaan pilotoidaan nyt tällä digiosaamisen teemalla, koska digiosaamisen kehittäminen on tällä hetkellä yksi meidän strategian painopisteissä. Ja sopii muutenkin hyvin tähän pilottikohteeksi. Ja HOKS-malli, eli lähtökohtana yksilön nykytilanne niin kuin ammatillisessa koulutuksessa muutenkin, osaamisperustaisuus. Me tehdään sitä opiskelijoille, niin miksi me ei tehdä sitä myös omalle henkilöstölle. Eli nimenomaan se, että kun saadaan se selville sen henkilön osaamisen tämänhetkinen taso, katsotaan mitä hän jo osaa, niin ei pakoteta kaikkia kurssille opettelemaan jotain tiettyä ohjelmaa, jos ne osa niistä jo osaa sitä. Eli sen takia yksilölliset polut myös henkilöstölle, jotta he kehittää sitä omaa osaamistaan nimenomaan siihen tarpeeseen, missä heillä on se osaamisvaje tai mistä he on innostuneita tai mitä he tarvii. Ja joustavuus on A ja O tässä. Voi kehittää monin tavoin, mutta se ongelma oikeastaan on ollut se, että mistä me tiedetään, että mitä meidän henkilöstö osaa. Mistä me tiedetään, että kuka osaa tätä ja kuka osaa tuota, mihinkään ei ole tämmöistä digiosaamista sillä tavalla kunnolla dokumentoitu, niin tämä HOKS-malli tulee olemaan se, minkä kautta me päästään sitten myös seuraamaan tarkemmin, että mitä osaamista meillä on, ja pystytään myös sitten oman organisaation sisällä paremmin hyödyntämään toinen toistemme osaamista. Ja tällä myös varmistetaan se osaamisen kehittämisen tasalaatuisuus, että kaikilla on mahdollisuus kehittää sitä omaa osaamistaan, ja tämä on työkalu sit esihenkilöille, jotta se helpottuu, se niinku käytännön henkilöstön hoksaaminen niin sanotusti. Tästä enemmän sit siellä varsinaisessa ITK-esityksessä. Ja että mahdollistettaisiin sekä tämä esihenkilön näkymät eri järjestelmissä olevaan dataan, niin nämä järjestelmäratkaisut on tärkeää miettiä myös sen käyttökokemuksen näkökulmasta. Eli tuetaan sitä kehittämistä, tuetaan sitä johtamista, tuodaan se tieto näkyväksi sellaisiin kohtiin, missä se pitää pystyä näyttämään. Eli single sign-on integraatiolla toteutetaan käyttäjille mahdollisimman sujuva oppimiskokemus, liikkuminen siellä järjestelmissä. Ja sitten se, että me tarvitaan se master data-järjestelmä, eli esimerkiksi HR-järjestelmä, jossa on ne tärkeimmät tiedot henkilöistä ja osaamisesta, niin että meillä on aidosti myös siellä sitä johtamisen tukea ja apuvälinettä, mutta myös ihmisille itselleen siinä omalla polulla se, että se visualisoituu ja näkyy myös tietona siellä. Ja tämä on semmoinen, mikä kannattaa aina sit suunnitella tietysti tapauskohtaisesti. Tästäkin voidaan sitten vähän lisää kertoa varsinaisessa esityksessä. Kyllä. No, sitten vielä lopuksi, mitä tämä polkumalli edellyttää. Niin ihan ensimmäiseksi johdon sitouttaminen ja sitoutuminen. Tämmöinen organisaatiotason kehittäminen ei onnistu millään tavalla ilman että se koko organisaation johto on siihen sitoutunut ja sitouttaa myös muun organisaation. Nykytilan analyysi tarvitaan, jotta tiedetään, missä ollaan ja mihin mennään. Sen jälkeen organisaation roadmap, tavoitteiden määrittely. Muutosjohtaminen on tässä se, varsinkin nyt tämän digitalisaation osalta. Me ollaan tehty hirveä digiloikka nyt tuossa, varsinkin korona-aikana. Ja ilman muutosjohtamista, ilman johdon tukea, se ei varmastikaan olisi mennyt niin hyvin. Meillä on hirveän hyviä kokemuksia siitä, että esimerkiksi tässä Learning Path-hankkeessa meillä oli meidän hallintojohtaja aktiivisesti mukana
hanketyöntekijänä niin sanotusti. Me tehtiin sitä suoraan omaan organisaatioon, eikä mitenkään niin kuin irrallisena hanketuotoksena, mitä sit yritettäisiin myydä organisaatiolle. Eli todella oleellista on se, että se johto on sitoutunut ja koko organisaatio on sitoutunut. Selkeät vastuut, kuka vastaa mistäkin ja esihenkilövalmennus. Nämä on tällä hetkellä nyt meillä, niin kuin Henrikka tuossa alussa sanoi, että roadmap on elänyt tässä ajan aikana ja muuttunut. Tällä hetkellä on nimenomaan tuohon henkilöstöhoksiin liittyen tämä vastuukysymys ja esihenkilövalmennus työn alla. Eli on todella tärkeää tietää, että kuka vastaa mistäkin, kuka tekee mitäkin. Ja sitten myöskin, että kuka tukee ja auttaa ja niin poispäin. Yksilön oppimispolku ja siinä todella tärkeänä tämä vertaistuki ja mentorointi. Se, että pystytään auttamaan toinen toisiaan. Se tukee sitä jokapäiväistä oman osaamisen kehittämistä sit tuolla arjessa, kun on niitä kollegamentoreita ja vertaisia siinä vieressä. Enemmän lisää sitten varsinaisessa ITK-esityksessä torstaina 6.10. kello 12 ja esitys oli 35. Oliko Henna-Riikalla vielä jotain loppusanoja? No, toki mielellään keskustellaan sit esityksen jälkeen tietysti myöskin, eli tervetuloa verkostoitumaan meidänkin kanssa, jos ei vielä olla pyöritty samoissa verkostoissa. Kyllä. Kiitos. Kiitoksia Tuuli ja kiitoksia Henna-Riikka. Aivan upea esitys ja todella hauskasti nämä kaksi esitystä kiinnittyy yhteen, eli toisessa rakennettiin tutkimuspohjaisesti osaamisen kehittämistä oppilailla ja tässä sitten organisaation vahvistamista ja kehittämistä. Molemmissa tarvitaan se lähtötilan tieto siitä. Eli nämä on niin kuin loistavia esimerkkejä kumpikin tiedolla johtamisesta. Eli että pitää olla tietoa, jotta me voidaan sitten lähteä rakentamaan nämmöisiä hienoja kehittämisen polkuja ja sitouttamaan ihmisiä ja niin edelleen. Tietenkin tässä on pakko sanoa Trimmin edustajana, että meillähän tuo Eerika on pitkään tehnyt tuolla peruskoulun puolella tätä vastaavaa, eli sillä OPECA työvälineillä ja nyt sitten sieltä mennään myöskin varhaiskasvatukseen, jossa on juuri sama lähtökohta. Itse asiassa muuten tämä DICCO on rakennettu aikanaan OPECAn lähtöpohjilta, että mä olin siellä silloin mukana esittelemässä sitä heille. Ja että tämä on hauskaa eurooppalaista yhteistyötä ja tosi hienoa, että olette mukana näissä hankkeissa ja viemässä eteenpäin. Että näyttää tosi hyvältä ja mä uskon varmaan, että siellä tulee hyviä kohtaamisia ja mä luulen, että Eerikakin on ITK:ssa, niin kannattaa varmaan vaihtaa ajatuksia ja ideoita ja kokemuksia. Hyvä, mutta herääkö sillä kysymyksiä yleisön joukossa? Saa ottaa mikrofonikin tai laittaa chattiin sitten. Eerika siellä kuittaa, että kiitos, että organisaation oppiminen kiinnostaa. Ja niin mä luulen, että tästä saadaan paljon hyviä eväitä organisaatioiden kehittämiseen ja teidän kokemuksella on kyllä niin kuin arvokasta pohjaa sitten, kun jaatte sitä siellä muille. Upeita, oikein hienoja töitä. Eerika on siellä kamera jo päällä. Haluatko sä sanoa jotakin? No ihan kiitos hei molemmistakin esityksistä, että nyt tässä jo uskaltauduin oikein aukaiseen kameran ja mikinkin. Niin koska tämä oli tämä teidän esitys nyt, mulla meni se ohitte. Toki sen vähän ohjelmasta, mutta... Se on torstaina kello 12. No niin, joo. Ja sitten tämä toinen Sannin oli... Onko se kolmen aikaan? Joo, kun mulla on siinä välissä nimittäin oma esitys. Niin täytyy pistää sopivasti aikataulut sillä tavalla, että ehtii kuuntelee, niin sitten voidaan tavata siinä. Niin se on tosi mielenkiintoista. Hienoa. No niin, näistä luodaan kohtaamisia jo näissä webinaareissa ja treffi-odotuksia sitten sinne ITK-konfaan. Kiitos kaikille esiintyjille tänä päivänä. Oli aivan upeat esitykset. Kiitos yleisölle ja kiitoksia kommenteista. Ja ei muuta kuin hyvää loppuviikkoa. Syksy on alkanut selvästikin. Jatketaan tästä eteenpäin ja nähdään sitä viimeistään ITK:ssa.